hei hei täältä Limuradiosta, tosiaan Turhaketyttö enee EV-studiossa tällä hetkellä ilman juontajaparia, mutta kuitenkin tosiaan Findrift YouTube-kanava-tyypit on täällä tänään haastattelussa. Ja te voisitte vähän kertoa, että mitkä teidän nimet on ja mitä te teette. Eli mä oon Niko Findriftistä ja perustanut tämän meidän driftin kyyditysyrityksen ja nyt tällä hetkellä tehdään semmoista hauskaa YouTube-sarjaa, mikä kertoo driftingistä ja sitten huumoripohjalla. Joo, ja mä oon Teemu ja mä oon lähtenyt Nikon mukaan tähän touhuun muutamia vuosia sitten, aluksi ihan jeesaamisen puolesta ja sitten aloin itsekin ajelemaan siinä kilpaa ja ryhdyin sitten Nikon kanssa tallikaveriksi. Ollaan viety tätä juttua sitten yhdessä eteenpäin. Mistä toi sitten toi koko teidän juttu niinku alkoi? Mistä tuli niinku tämä, että te rupeatte tekemään tätä sarjaa? No, kaikkihan on lähtenyt siitä, että mä oon käynyt katsoa noita driftin kilpailuja joskus 5-6 vuotta sitten ja se näytti niin sikahauskalta touhulta ja että mä päätin ostaa oman auton. Sitten kun mä ajoin sillä autolla, driftasin, niin sitten kaikki kaverit pyysi, että pääseekö tähän kyytiin ja sitten sitä kautta perustettiin driftin kyyditysyritys ja sitä kautta tapasin sitten Toni Heiskasen ja piti tehdä ihan vaan mainos tähän kyyditysyritykseen, mutta sitten se lähti vähän röpöttää se touhu ja nyt ollaan tehty sitten kokonaisia videosarjoja. Oikeastaan se drifting on jäänyt siinä toissijalle, koska se jaksojen tekeminen on niin hauskaa, että otettu vähän isommalle yleisölle. Se, kun driftingi on vielä niin pienille yleisölle tiedossa, niin tuodaan sitten tätä driftingia esille tämmöisen hauskan YouTube-sarjan kautta, että lähestytään vähän eri tavalla kuin normaali autourheilijat. Ja sitten mulla olisi niinku semmoinen, kun on varmaan naiskuuntelijoita täällä. Ja mä en nyt tiedä, tietääkö kauhean monet naiset, että mitä driftaus tarkoittaa. Niin voisitteko te vähän valaista sitten nais- tai miespuolisia kuuntelijoita, että mitä se tarkoittaa? No, sehän on moottoriurheilulaji, missä ajetaan autolla hallitussa sivuluisussa ja siinä on tiettyjä arvostelukriteereitä ja semmoinen rata yleensä tehdään, missä sitten on tietyt arvostelupisteet ja kohdat. Ei, mä pistän jotain biisiä soimaan, niin voidaan sitten sen jälkeen katsella taas. Asia. Joo, no niin, Mikan Origin of Love. Limu Radio. No niin, takaisin tosiaan täällä studiossa ja täällä Findrift Tax Teamin pojat haastattelussa. Ja tosiaan tuonne meidän Limu Radion nettisivuille, siellä on semmoinen Soundbox, niin sinne voi käydä pistää pojille kommenttia, ne voi sinne sitten vastailla tässä lähetyksen aikana. Ja tosiaan siellä näkyy myös webbikamerakuvastudiosta, niin voitte tulla katselemaan tätä meidän ihanaa kuvausryhmää ja poikia tänne. Kaukoselta toimitaan varsinkin kysymyksiä tänne, että se aina keksii parhaat kysymykset. Joo, ja pojat tosiaan unohti musaat kotiin. Aina yleensä on tehty niin, että unohdettu jotain, nyt unohdettiin musiikit. Mutta muistettiin itsemme kuitenkin ottaa mukaan. No, se on ihan hyvä. Ja oltiin ajoissa. Se on meille kova juttu. Minkälaiset musaa te yleensä kuuntelette? Aika laidasta laitaan, mutta tämä nyt oli vähän uutta. Ai, Mika ei nyt lähtenyt. Tapani kansa on ollut aika kova. Joo, mä uskon sen. Joo, mä voisin kysellä vähän lisää tuosta teidän sarjasta tosiaan. Niin minkälainen kokoonpano teillä on tässä sarjassa hahmot? Olette päätyyppejä tässä ilmeisesti. Me ollaan päätyyppejä. Nyt on vähän vaihteleva ollut tuo meidän ryhmä, mutta yritetään nyt saada silleen tälle kaudelle semmoinen pysyvä porukka, että minkä kanssa pystyy sitten aina toimimaan. Eli nyt ykköskausi ollaan kuvattu ja se julkaistaan tuohon huhtikuuhun mennessä ja kakkoskaudelle tulee nyt tuon autorakentelun tiimoilta, niin tulee autohuolto Roihikselta ja sieltä tulee muutama hahmo lisää tähän näin, että siinä on 9 henkeä on käytännössä tässä tiimissä ja siinä on, olisiko nyt sitten 6 tai 5 hahmoa on siinä näyttelee sitten jaksoissa, mitkä on sitten koko kakkoskauden samat ihmiset on siellä tai samat hahmot on. Ja milloin tämä kakkoskausi tulee? No, laitetaan nyt tuo ykköskausi ensi ulos tuolta, että se kuvataan tämän vuoden aikana ja julkaisuajankohdat on todennäköisesti tästä vuosi eteenpäin, niin silloin julkaistaan sitä kakkoskautta viimeistään. Että se on meillä se takaraja niille julkaisuille. Että, mutta se on tässä vielä vähän auki, että missä me julkaistaan se. Että todennäköisesti ei tulla itse julkaisemaan niitä enää YouTubessa, vaan julkaistaan tämä ykköskausi YouTubessa. Ja sitten kakkoskausi on vähän mysteeri, että mitä tulee tapahtumaan. Että haetaan vähän isompaa yleisöä, että saadaan lajille vähän näkyvyyttä. Ja saadaan sitten näille meidän yhteistyökumppaneille myös vähän enempi näkyvyyttä isomman yleisön kautta. Osaatteko te sanoa, että mitä on luvassa, kun teillä tulee uusia jaksoja? No, iso juttuja sanotaan. Sen pystyy kyllä lupaa, että me ollaan tuossa kuvattu jo aika hauskoja juttuja ja ne on
isoja asioita ainakin itselle, pieni mies, niin kaikki tuntuu vähän isoilta asioilta, mutta hauskoja mun mielestä ainakin. Onhan se, että ihan hauskoja, tosiaan huumorilla tehtyjä pätkiä tulossa, että kyllä niitä kannattaa odottaa. No, mites kun te nyt sanotte tolleen, että tosi hauskoja juttuja tämmöisiä, niin mitkä on sitten ollut semmoisia hyviä muistoja tai mieleenpainuvimpia hetkiä niistä jaksoista? Kyllähän ne kaikki jää mieleen, kun se on vasta ensimmäinen kausi mennyt, niin tosi mieleenpainuvia on ollut kyllä jokainen hetki ja mielellään sitten odottelee noita uusiakin ihan innolla. Mieleenpainuvinta viime kaudella oli ehkä se, että tämä mikä nyt tuossa pyörii, että auton kanssa on ollut koko ajan jotain pientä hässäkkää ja ongelmaa ja ei oikein päästy tuonne radoille, että tätä aina ollaan yömyöhään rakennettu tallilla autoa ja sitten on aina jotain sattunut, ei ole päässyt niinku ajamaan, mutta nyt sitten onneksi tänä vuonna on toi Roihis tuolla auttamassa autojen kanssa, niin ei tarvii sitten siitä murehtia, että voi keskittyä sitten tähän oleelliseen, eli ajamiseen ja sitten tämän sarjan tekemiseen, niin pääsee vähän keskittyä niihin asioihin, mihin itse haluaa keskittyä. Mähän en itse autoista oikeastaan ymmärrä muuta kuin, että niissä on moottori ja renkaat ja that's about it, että sitten sillä pitää yrittää ajaa mahdollisimman kovaa, mutta joku muu tietää sitten siitä, että miten se rakennetaan se auto, että niillä pääsee niin kovaa, miten niillä pääsee. Että. Ja ensi kauden ne on mukana ne tyypit kanssa, ketkä sitten osaa korjata niitä autoja. Kyllä joo. Joo, että ne on nyt heti ensimmäisestä jaksosta niin kuin kakkoskaudella niin on niin koko tämä tiimi mukana, että se on, tulee sitten kakkoskaudella mukaan. Minkälaiset, onko tämä nyt niinku pelkästään, että te ajatte yksin sitä rataa vai teette jotain kyytiin sinne ja sitten ajatte siellä? Vai minkälaista no tämä niinku yleensä? Erikseen on tietenkin kilpailutilanteet, että niissä ajetaan aina yksin. Ja sitten tuo meidän kyyditysjuttu on sitten niinku vapaa-ajoa, missä me otetaan kyyditettäviä kyytiä ja ajetaan siellä radalla. Et siinä on niinku kaksi eri juttua, että me ajetaan myös kilpaa. Okei, minkälaisia ihmisiä sinne kyytiin yleensä tulee? Ihan laidasta laitaan löytyy kaiken näköistä, että on nuorempaa ja vanhempaa. Että. 6-vuotiaasta on ollut vanhin sitten 60 muistaakseni. On ostettu niin kuin isälle syntymäpäivälahjaksi tämmöinen. Että se on niin kuin elämyksen aika hieno mennä tuommoiseen niin kuin 600 heppaisen auton kyytiin, mikä menee poikittain tuolla. Niin ne on vauhittaa aika lailla, että mennään kovempaa kuin Ferrari, mutta mennään vielä sivuttain. Niin. Ja sitten mennään samalla lailla, miten ajetaan kilpailuissa, niin saadaan sitten tämä elämys. Kun katsotaan vaan katsojassa, että miten se auto menee hienosti sivuttaa, niin nyt pääsee sitten meidän kautta sinne myös istuu kyytiin, että pientä korvausta vastaa tietysti. Mutta No paljon se yleensä maksaa? No meillä on lahjakortteja, mitä myydään, niin se on 350€ per henkilö. Että nämä on semmoisia autoja kuitenkin, missä menee kauden aikana 30 tonnia koneeseen ja siinä menee takarenkaat, kuuluu tosi nopeasti, että niillä yhdellä, niin kuin 2 kappaletta takarenkaita, niin sillä pääsee vaan semmoinen 6 kierrosta suunnilleen, niin sitten pitää laittaakin uudet takarenkaat ja sitten siinä on aika paljon kilpa-auto, kun on kyseessä, niin siinä on kuluja aika paljon ja sitten me tietysti tehdään firman toimintana tätä, niin se firmankin pitää jollain tavalla pyöriä siinä, että ei tarvitse itse maksaa sitä asiakkaiden elämystä niin sanotusti, että yrittää omat saada pois sieltä. Okei, sitten voisi taas tähän väliin vähän biisiä pistää soimaan. Varmasti tykkäätte taas kovasti tästä meiningistä. Tosiaan La Roxia ja Upside Down on biisin nimi. Tämä oli se mun lemppari. Limu Radio. No niin, takaisin studiossa tosiaan ollaan ja Findrift Taksitiimin pojat täällä haastattelussa edelleenkin. Kommenttiboksiin on tullut jonkun verran kommentteja. Ja tosiaan paljon hintaa täällä kyydityspalvelulla on, niin siinähän tuli tuossa ennen biisiä jo vastaustakin. Ja taisi jompikumpi sieltä jotain linkkiäkin sinne heittää. Joo, siellä on linkit, löytyy suoraan, mistä pystyy ostamaan kyydityksen. Onko teillä minkäänlaisia esikuvia, jotka te ette ole ajanut lähtemään tähän hommaan? No oikeastaan se, että itse on pyörinyt pienestä pitäen noissa kaikissa touhuissa mukana ja sitten ne on vaan innoittanut lähteä itse mukaan siihen, että ei nyt mitään suoranaista esikuvaa ole. No ei lähdetä kopioimaan ketään, että lähdetään rakentamaan omaa juttua ja sen mukaan mennään pää kohti pilviä, että mennään rakentamaan se oma juttu ja sen mukaan rakennetaan. Minkä ikäisen te innostuitte tästä? Mä oon ainakin henkilökohtaisesti tuosta luisuhommista innostunut jo ihan pienestä pitää, että se on tähän vielä isoa, mutta niin se ihan lapsesta asti on kiinnostunut kaikki autoilu. Ja tää driftingi on tullut sillä aika tuore laji, että varmaan semmoinen 2004-2003 rantautunut Suomeen, niin siitä asti on oikeastaan kiinnostanut se, että ja sitten jossain vaiheessa tuli se mahdollisuus ostaa se oma auto, niin sitä kautta vielä enempi. No ei, kyllä se aika lailla samojen periaatteiden pohjalta, että pienestä pitäen aina kiinnostanut ja sitten kun on katsellut, että muuta ajelee tuolla noin ja mahdollisesti joskus päästy mennä kyytiin itsekin, niin kyllä se sitten lähti siitä, että pakko homma oma auto ja siitä se on sitten lähtenyt rullailemaan.
Onko teillä mitään, että kuinka korkealle te tähtäätte tässä? Meinaatteko te syrjäyttää jonkun Top Gearin tai jotain sarjan myötä? Olisi se hienoa, että päästään ylös asti, että eihän me mitään niin kuin semmoista maksimitavoitetta, mutta niin pitkälle kun vaan rahkeat riittää, niin viedään tämä homma. Että Discovery olisi semmoinen kova juttu, että sinne kun saadaan näytöt jossain vaiheessa, niin se on niin kuin semmoinen meidän tämänhetkinen niin kuin maali niin sanotusti asetus. Sinne tavoitellaan. Kyllä, tuossa on pari aika kovaa vääntöä meneillään, että toivotaan, että saa ne menee läpi, niin sitten nähdään jotain isoa vielä enemmän. Mulla olisi yhdestä jaksosta tämmöinen kysymys, että yhdessä jaksossa tosiaan Nikon auton kyytiin hyppää lauma vähäpukeisia naisia. Saako näillä autoilla tai tällä alalla paljon naista? Siis eihän tämä nyt ole sen ihmeellisempi kuin mikään mukaan ala, että niitä nyt videoissa pyörii. Jokaisella lajillahan on omat tykkäjänsä tietenkin. Että. Niin, no mutta eikö jotkut just niinku tee tätä autoharrastusta sen takia, että sillä muka saa paljon naisia? Oletteko te itse huomannut tämmöistä? En mä ole kuullut tämmöisestä kyllä. Ai te ette ole huomannut, okei. Joo, ihan toisarvoisin juttu, että me vaetaan kovaa autoilla sivuttain tietysti. Okei. Mulla on vielä itse asiassa samasta jaksosta semmoinen kysymys, että kun olitte siinä. Tämähän oli tämä, missä oli uniikin musavideo kuvattiin ja Tsiikko oli kanssa siinä. Siinä jaksossa ne naiset hyppäsivät sinne auton kyytiin. Miten teillä tuli sitten tämmöinen, että te pääsitte siihen musavideolle mukaan tai... No, tämähän on tämmöinen nouseva laji, että kiinnostaa myös näitä musiikkiartisteja jonkun verran, että tuleva juttu ja vähän jotain uutta musiikkivideolle niin sanotusti, että tällä kertaa se oli savukoneena videolla, niin ehkä jossain tulevaisuudessa tehdään vielä jotain mielenkiintoisia projekteja musiikkivideoiden suhteen, niin ei jää tähän. Siinä oikeastaan on ulikin juu. Vaikka kaikenlaista, niin tuon seuraavan biisin jälkeen voitaisiin jutella vähän tuosta teidän kuvaus- ja videopuolesta, että miten ne asiat hoituu. Se on kuitenkin aika tärkeä osa, että ne saadaan varmaan tuonne kanavalle ja toimimaan nuo hommat. Se on ehkä isoin asia tässä, että tärkeä työ. Joo, eli seuraavan biisin jälkeen kuvaaja Toni Heiskanen astuu puikkoihin myös. Limu Radio. No niin, tosiaan kuuntelet Limuradiota ja Findriftin pojat täällä mukana ja nyt tuli heidän kuvaajansa Toni Heiskanen. Moi moi. Vai mikä sun oikea nimike oikeasti on? No aika hyvin meni kohdalle Toni Heiskanen. Toni Heiskanen, mutta... Joo, mutta kaikki sanoo Heiskaseksi. Niin, no mutta onko sä niinku, mikä sä oot tässä sarjassa kuvaaja? Mä olen tällä hetkellä kuvaaja, pääleikkaaja, pääeditoija, graafikko. Päämies. En ole päämies, että tuottaja istuu tässä vieressä onneksi. Hän kuitenkin, ai, kyllä se sinä olet, jos... Niko, minä? Niin, jos meinaat, että ketä tarkoitan. Niin. Uusi nimi. Aika monta titteliä siinä on ja mukavasti homma. Joo, miten yleensä teidän kuvaukset sitten lähtee? Mitä te teette, kun te lähdette kuvaamaan? Mistä se idea tulee? Sitä vähän Pekka pyöritellään. Suuntaan toiseen. Facebook aika paljon laulaa Nikolle töihin ja Teemulle kanssa. Ja sitten vaan oikeastaan jollakin on joku idea ollut pitkään päässä. Ja sitten ajatellaan, että tästä voisi nyt jotain käyttää. Ja jos lähdetään tuosta mun näkökannasta, niin välillä menee silleen, että Niko joutuu vähän toppuuttelemaan, tuodaan jalat maahan, mutta pidetään kuitenkin se idea siellä. Ja sitten vaan kirjoitetaan jonkunlainen runko tuolle jaksolle, että mitä siinä voisi tapahtua. Ja sitten lähdetään sen Nikolle sen ideon, ja Niko katsoo läpi ja syöttää sinne lisää juttuja. Ja nyt ollaan uudessa porukassa, niin nyt tietenkin jaetaan se muiden kesken se idea, ne näkee kaikki sen. Mutta tällä tavoin se yleensä menee. Toki suoraan sanottuna alussa nyt oli sellaista, että kun ei ollut ihan varmuutta tuon Nikon auton kohdalla, niin sitten tehtiin kompromisseja keskellä yötä aamulla kisoissa. Ja missä nyt milloinkin. Tuossa seuraava jakso, mikä on tulossa, mikä tulee Norjasta, se on siellä pääosin kuvattu, niin siellä nyt mentiin aika lailla käsikirjoituksen mukaan. Tosin Nikon auton taas kanssa oli ehkä muutama ongelma siellä, mutta kuitenkin kaikki selvisi kotiin ja oli hyvä reissu. Onko teille tosi käsikirjoitettu, että käsikirjoitatteko te mitään puheenvuoroja vai tuleeko ne ihan lonkaat yleensä? Vai otatteko te yleensä, että teillä tulee joku puheenvuoro ja sitten olette, että no otetaan toi uudestaan, sano toi sama? No, itse asiassa Tonihan on yrittänyt laittaa mulle puheenvuoroa, mutta ei siitä ei oikein tule mitään. Et mä yleensä lähden soveltaa aina niitä niin oman pään mukaan ja sitten me on hirveän vaikea niin yrittää pistää mua muottiin, että mun pitäisi sanoa, että se on oikeastaan ollut vaikeinta tässä kuvaamisessa, että pitää yrittää sanoa vähän jotain, mitä on suunniteltu, mutta yritetty ollaan ja vähän tulee sinne sekaan semmoista omaa.
omaa niin kuin vääntöä, mutta niin se riippuu ihan, että minkälainen, kuka sen idean on niin kuin keksinyt ja sitten sen mukaan väännetään sitä, mutta yritetään mahdollisimman hyvin saada se runko siihen jollain lailla käsikirjoituksen mukaan tehtyä, että riippuu tosi paljon niin kuin siitä aiheesta. Ja olisi, jos Niko lähtisi näyttelemään, niin eihän kuka jaksaisi katsoa näin. Kyllä se on parempi, että se tulee lonkalta. Tosin joo, mä kyllä syyllistyin, kun kuvattiin tuon ensimmäisen tuotantokauden viimeistä jaksoa. Siihen kuvattiin semmoista psykiatrikohtausta, terveisiä vain Tanjalle. Niin siellä Niko pääsi toteuttamaan itseään ja hän makasi psykiatrin vastaanotolla. Ja siellä oli muutamia vuorosanoja ja jälkikäteen Niko totesi minulle, että nyt minä ymmärrän, miksi elokuvissa on käsikirjoitus. Mites yleensä noi kuvauspaikat, tai mihin teidän nämä kuvauspaikat, tai missä ne, mihin sinne sijoittuu? Tehän voi olla ihan missä vaan. Että. No joo, suoraan sanottuna joo. Et ihan missä päivä Virossa ollaan, laivalla ollaan kuvattu, ja joo. Jossain isoissa paikoissa Helsingissä ollaan kuvattu tuossa viime päivinä. Ne voi olla oikeastaan ihan missä vaan. Mihin keksitään vaan? Jotain pohjaa siellä on aina sille kuvauspaikalle, mutta yleensä menee sillä tavalla, että jos ollaan menty johonkin kisoihin, niin siellä on tietenkin se päälokaatio. Minusta on mukava sitten, että sinne lisätään sitten erilaisia paikkoja siihen jaksoon, että tulee sitten vaihteluvuutta. Että ei ole vaan tallilla kokoamassa autoa, vaan sitten myös käydään siellä jossain muualla ja se on, jakso kokoontuu siitä sitten kokonaisuudeksi. Ei ihmisiä oikeasti kiinnosta, jos me ollaan tallilla, istutaan siellä pyllyt homeessa, että nyt pitäisi jotain niin kuin muutenkin keksiä, että se ei valtaväestöä kyllä kauheasti loppupeleissä. Toi tallihomma kiinnostaa, että kyllä sinne jotain muuta tarvii keksiä, että se lähtee liitoon niin sanotusti. Eikä mulla silmät kestää, jos mä koko ajan katsoisin tallimatskua. Kiitos. Ei, kyllä teitä on kiva katsoa, ei siinä. Se ei haittaa ollenkaan. Niin ketä muita teidän kuvausryhmään kuuluu, se, että varmaan yksin kuitenkaan kuvaa? En, itse asiassa kuvaan yksin tällä hetkellä, joo. Okei. Okay. Mutta nyt kuka studiosta äsken poistui, Jussi Väinölä, hän on nyt vakiinnuttanut pikkuhiljaa asemansa, hän on tehnyt meille ääniä sitten kuvauksissa, mutta tähän mennessä ollaan menty sillä tavoin, että olen ollut itseni kanssa kameran takana. Se on vaan valittava, että välttämättä noille joillekin reissulle ei edes ehkä olisi mahtunut mukaan, vai miten sen totta? No, sen voi mainita tällä tavalla niin. Tämä asia. Toki joo, hakemuksia otetaan, jos sinulla pää kestää. Ei vaan. Tämä on aika helppoa kyllä. Kyllä se sullakin on pehmentynyt tässä pikkuhiljaa. Että. No kyllä joo. Mutta itse olen hoitanut tuota kuvauspuolta. Mutta jatkossa pyritään siihen, että olisi toinen kameramies sitten käytössä. Se helpottaa huomattavasti noita kohtauksen kuvaamista. Etenkin jos ollaan jossain julkisella paikalla ja siellä saattaa olla joku tilanne, että ei välttämättä voida hirveän kauan olla siinä paikassa. Niistä saadaan oikeasti nopeasti purkkiin, kun kaksi kameraa käytössä. Lähetään karkuun. No nyt ihan pakko tän nyt Shotbox huutaa, että kysykää Teemun koirasta. Joo, se. Siis tää ei ole mitään muuta, että kysykää Teemun koirasta. No, mulla ei ole koiraa, mutta mä veikkaan, että hyvä ystävä Peder varmaan tietää asiasta paremmin, niin se voi mainita siitä. Okei. Ajattelin pistää taas tähän väliin biisi, ja sitten tosiaan tuonne Shotboxiin on tullut jonkun verran kysymyksiä, niin voisi niihin vähän vastailla sitten seuraava biisin jälkeen. Limu Radio. Jees, eli takaisin studiossa taas, ja lupailin nyt kysyä vähän, mitä tuonne Shotboxiin nyt, mitä pari koirakysymyksiä. Täällä on Podifatti kysynyt, että kuinka paljon saliharjoittelua ajaminen vaatii, että onko fyysistä hommaa, niin kaikki ajattelee, ettei ajaminen vaadi minkäänlaista niin kuin kuntoa, niin siellä on autossa 80 astetta yleensä lämmintä, niin kyllä se vaan paino tippuu päivän aikana se kilo puolitoista, että jonnekin se vaan häviää. Ja kyllä siinä tarvii vähän miettiä, minkälaisessa kunnossa on, että siellä pystyy suoriutumaan koko päivästä. Joo, kyllä se aika raskasta se ajaminen on sitten loppupeleissä kuitenkin, että siellä päivät pitkät vääntää menee ja juoksee ympäriinsä, niin kyllä se käy. Että hyvähän siihen olisi vähän jotain treeniä pohjustaa. Teemuhan on aloittanut tuommoisen kuntoilun tuossa, että se on käynyt salilla ja just valitteli tänne tullessa, niin kun on kaikki paikat ihan kipeänä. Mä en ihan tosissani ottanut sitä, mutta kyllä se kuolema on ihan oikeasti salilla käynyt. Yritetään nyt. Yritetään ainakin. Minkälaista treeniä se sitten niinku vaatii salilla? Että onko se nyt, että pitää olla sitä lihaskuntoa vai sitten se, että fyysistä semmoista hyvät on hyvässä kunnossa tai vai pitääkö olla just niinku lihaskuntoa? No vai aika semmoinen monipuolinen niin. Just, että on niinku kestävyyttä ja sitten vähän lihaskuntoakin, että jaksaa pidellä sitä ratista kiinni. Pöytälaakso Juha tietää tästä asiasta enemmän. Että. Joo, siinä on hyvä esimerkki. Joo, ja siis tosiaan täällä kysyttiin kanssa, että jos rahalla ei olisi väliä, niin millainen olisi unelma-auto?
Se olisi varmaan semmoinen tosi kallis drifting-auto, millä voisi ajella niin kuin ihan huoleti. Se olisi semmoinen unelma-auto, että mikä, missä ne Latviassa rakentaa niitä semmoisia autoja isolla rahalla. Että siellä on esimerkiksi semmoinen paja, mitkä niitä rakentaa isoilla koneilla. Ja semmoinen olisi ehkä mun semmoinen lempiauto, minkä toivoisi joskus saada. Kyllä mä veikkaan, että lähtökohtaisesti joku BMW-merkkinähän se olisi, mitä sitten vähän jatkojalostaisi oman näköisekseen ja laisekseen. Että tuskin ihan valmista löytyy mistään, jos saisi ihan valita, minkälaisen haluaa. Täällä on tämmöinen kysymys kanssa, että haetaanko sitä kisakuntoa baarin puolelta vai mistä sitä haetaan? On sitäkin kokeiltu, mutta aina kauhean hyvin päädy. Et baarista ei haeta kisakuntoa? Ei. Kyllä me aika vähän ollaan yritetty niin kuin siellä. Jotain promokeikkoa joudutaan niin kuin käymään baarin puolella. Että ihan silleen, pakko niin kuin käydä. Promoomisen puolesta, mutta niin kuin muutahan me ei siellä oikein käydä. Että hyvin harvoin. Joskus kun on näitä messuja, niin silloin joutuu niin kuin käydä niin kuin tämän meidän ammatin puolesta niin sanotusti näyttäytymässä siellä. Mutta hyvin vähän ollaan. Mitä tämmöisellä promokeikalla sitten tapahtuu? Mainostetaan sitä meidän juttu, mitä me tehdään, eli näitä drifting-kyydityksiä. Ja driftingia tuodaan niin kuin esille, että niin kuin näillä messuilla ja paikoissa, missä me ollaan esillä, niin tuodaan meidän yhteistyökumppanit esille ja samalla tuodaan tämä meidän kyydityspalvelu. Että se on oikeastaan sitä promoomista. Ja on kai tämäkin jollain tavalla jotain promoomista, mitä mä, jos mä yritän ymmärtää radiosta jotain, niin eikö se semmoista ole? No on, kyllä. Yes. Se nyt vähän on, kun tänne haastatteluun tuot, niin eiköhän se nyt mainosta kuitenkin tätä teidän. On mä jotain ymmärtänyt sitä oikein. Onko driftaus vaikeaa? Pitääkö sitä harjoitella paljon? Kyllä se on aika haastavaa, että jokainen nyt, joka vähän on ajanut, niin totta kai osaa ajaa sivuluisussa, mutta siinä lajissa kuitenkin tulee tiettyjä arvostelukriteereitä ja vauhtia ja millä kulmalla sä ajat siellä ja sitten pitää osua vielä semmoisiin clipping pointteihin. Niin kyllä se on aika haastavaa sitten loppupeleissä. Sehän tuossa on ehkä haastavinta tuossa lajissa, että ei voi harjoitella pienessä vauhissa, eli pitää mennä aina täysin. Että jos sä harjoittelet liian pienellä vauhilta ja että on niinku rohkea kaasun kanssa, niin se on todennäköisesti keula edellä siellä kaiteessa. Että siinä tarvii olla kaasu pohjassa, mikä tekee tästä lajista aika hankalan, että ei niinku voi harjoitella ihan joka paikassa. Että isot kentät pitää olla siihen ensimmäiseen harjoitukseen, että kun lähtee tutustumaan lajiin, ettei lähde ihan pikkumutkaisella niin kuin moottoriradalla harjoittelee sitä, että ahvenisto on vaikea paikka harjoitella, kun siellä on kaiteet niin lähellä, että me olemme vähän laajempi moottorirata. Ja sinne nuorille varsinkin tiedoksi, ettei se ole se katue, jos se harjoittelupaikka, että se pitää aina mennä moottoriradalle, että me yritetään kyllä tuoda sitä sanomaa esille, että sitä ei kadulla tehtäisi, että se pilaa vaan meidän ammattiurheilijoiden maineen, kun toiset haluaa vähän leikkiä siellä kadulla ja näyttää, miten osaa driftata, niin mun mielestä silloin tekee itsestänsä vähän tollon näköisen vaan, että mieluummin menee moottoradalle kokeilemaan, että miten se auto menee sivuttain. Ja se ero todellisuudesta niin paljon ajaa kadulla verrattuna radalle, että ei niitä oikein pysty yhdistämään kunnolla. Ja siellähän on kuitenkin ihmiset sitä varten mennyt katsomaan sinne, että ne näkee sitä toimintaa, että tuolla ei mummot ja vaarit oikein ole sillä samalla ajatusmaailmalla, että ehkä se tuntuu itsestäsi kivalta vetää vähän sivussa, mutta se ei välttämättä näytä just samanlaiselta se mummon silmä, että se katsoo sitä myös samalla tavalla, että onpa siistin näköistä, että kyllä se katsoo sitä vähän silleen kiaroa, että tolleen noin vaan sutii tuolla, että mieluummin menkää kaikki kokeilemaan. Vaikka Joutsassa on semmoinen hyvä semmoinen iso kenttä, missä voi harjoitella driftingiä. Kouvolassa on semmoinen yksi. Mä en tiedä, miten paljon sitä käytetään enää tänä päivänä, mutta tässä lähellä on Hämeenlinnaa ja Joutsaa, että sinne vaan kokeile. Onko teillä sattunut mitään tapaturmia tai tullut minkälaisia kollareita tai mitään, kun kuitenkin tämmöisestä ei vähän vaarallisesta harrastuksesta on kuitenkin kyse? Ainahan ulosajoja tulee ja kaidekosketuksia sun muuta, mutta ei onneksi mitään vakavampaa ole tapahtumaa. Että autot on niin hyvin turvavarusteltu, että niissä ei onneksi hyvin helposti käy mitään henkivahinkoa sitten. Mä ajoin viime vuonna Tallinnassa, ajoin betoniseinää, mutta siinä ei oikeastaan mitään, kun siinä on kori niin hyvin turvavarusteltu, niin siinä ei, mä en edes sitä käytännössä, ei jäänyt minkäänlaisia kipuja siitä, että en niin kuin periaatteessa huomannut koko kolaria itse siellä, että siellä on turvavarusteet on semmoisia, että ei se satu sinne istuinpaikalla asti, että autot, vaikka autot menitkin vähän niin kuin ns. Pahan näköiseksi, niin kyllä siellä on aina se peruskori aina ehjä ja se kaide ei tule sieltä sisälle, vaan sen takia on AKK, mikä on autourheiluliitto, niin siellä on omat katsastajat, mitkä katsoo, että ne on oikein rakennettu. Ja niillä, koska näillä kilpaillaan Suomen mestaruustasolla, niin ne tarvii olla myös turvavarustelu niin kuin Suomen mestaruustaso vastaavat. Että, koska vauhit on kuitenkin, puhutaan sieltä 80, niin mennään 150. Ja sitten kun siinä 150 tempasee sen kaiteeseen, niin se pitää olla se auto rakennettu silleen, että se pysyy vielä kasassa, ettei siellä käy ihmisille mitään.
Että ole siis joutunut mihinkään sairaalle, ei ole mennyt käsipoikki tai jalkapoikki tai mitään tämmöistä tullut ei sitten. Ole, tässä on puupöytä, niin onneksi voi koputella tuohon, mutta ei, se, ei ole sellaisia. Mutta olihan tuo Tallinnan tapahtuma, se oli tosi dramaattinen. No se oli kyllä. Tapahtui kuvausten aikana. Te kuvasitte tämän, niin onko tämä missään videossa? Tonihan oli vähän sokissa, että sen verran sairaalakäyntihän tässä on käynyt, että pitää mielihän vähän järkky tuolla Tonilla. Ja se oli sitten ambulanssikyyditystä kuvaajalle, että siinä oli dramatiikkaa ilmassa kyllä. Mutta onneksi Tonikin on selvinnyt sitä pikkuhiljaa. Joo, kyllä se on. Mä oon käynyt sitä itse läpi päässä ja katsonut sitä kuvamateriaalia. Niin se oli tosiaan paha, kun sä kuvasit sen kaikkia. Niin, se jään. Joo, nyt itse asiassa vähän saattoi herkistyä tässä, mutta kyllä mä jaksan, kyllä mä jaksan. Me vähän osuttiin tarkkaa paikkaa, mutta jatketaan seuraavalla kysymyksellä. No, mutta niin kuin tämä tallentu, mä kysyn vielä tästä. Pystytkö sä Toni? Joo, kyllä mä pystyn. No, te kuvasitte tämän, niin onko tämä missään videolla? Tämä tulee 7. jaksossa. Joo. On, ja siinä on itse asiassa meidän trailerissa on vähän esimakua, mikä pyörii tuolla meidän YouTube-kanavalla, niin siinä on vähän jotain osviittaa tästä. Mutta, eli käykää katsoa kaikki meidän YouTube-sarjaa. Siellä Southboxissa on linkkeikin varmaan. YouTube-linkkiä sinne ei vielä ole, mutta joo, itse asiassa tuolla meidän Limuradion Facebook-sivulla on myös linkki sinne teidän YouTube-channeliin. Sinne vaan kaikki tykkäilee. Voidaan pistää vielä tuohon Southboxiinkin tietty. Joo. Mahtavaa. Yes. Täällä olisi vielä tämmöinen, että millä autolla ajatte siviilissä? Nyt hävettää, mä menin eilen vaihtaa autoa ja ostin Volvo. Eikö se ole luotettava perheauto, Teemu? Eikö, normaalisti BMW-laina, eiköhän toikin semmoiseen vaihu. Onneksi sulla vaihtuu niin useasti se auto, että anna tämmöisen anteeksi, että ei se varmaan sitä 3 kuukautta ole sulle. Mä ajan itse pakettiautolla, että mulla on työn puolesta, mitä on tuolla siviilissä maanrakennushommia teen, niin sitten tarvii olla semmoinen auto, millä ne kuljettu, eli eihän siellä tarvii kadulla ajaa kuin nopeutusten mukaisesti, niin siihen riittää ihan pienempi tehonenkin auto. Että. Ja mikä onkaan viton kohtalo, millä porautimme Norjaan sehän asti? Sehän selvii, oliko se kutos? Norjan jaksossa. No niin, totta. Niin, Norjan jaksossahan selvii vähän, että miten kaikkea vitolla on tapahtunut. Se on legendaarinen. Ne, ketkä asiasta tietää, niin se on kyllä legendaarinen pakettiauto. Ihme värkki sinne asti kesti jo takaisin. Vai kestikö, niin. Norja on pitkällä, varsinkin raja. Niin, sehän on tuossa naapurimaassa vain 700 kilometriä. Kyllä. Yes. Nyt on sitten Southboxissa linkkiä teidän sivulle, YouTube-sivulle. Ja sitten siellä oli millä pääsee semmoinenkin linkki, että jos haluaa auton kyytiin päästä, että miten sinne pääsee. Sekin on siellä Southboxissa. Ja sitten Limuraudion omalla Facebook-sivulla on kanssa linkki tuonne YouTube-kanavalle. Hienoa. Käykää kikkailemassa. Sieltä käytte, jos kiinnostaa, ja vaikka ei kiinnostaiskaan, niin käytte silti katsomassa. Kannattaa käydä tutustumassa. Hyvän näköistä matskua siellä kuitenkin. Arigato. Joo, pojat oli kyllä vielä valinnut yhden biisin tähän loppuun. Loppuksi meillä on, tää on kuule, kello on 15.55. Tällä se menee, kun on hyvässä seurassa. Kun ei kyllä, mennä, kun... hienoa. Pojat oli valinnut, meillä on tuommoinen kirjaston poistokoriin. levyhylly tossa. Niin legendaarista. Siellä ne valitsi tälle musiikkia, mitä haluaa soittaa. Ne olisivat tämmöisen Klamydian seokset ja haluaisi soittaa tämmöisen biisin kuin Pilke silmäkulmassa. Mutta sitä ennen kuitenkin. Kiitokset teille, kun tulitte vieraaksi tänne. Kiitoksia. Kiitos. Pitäisikö vielä lähettää terveisiä? Terveisiä ainakin kaikille yhteistyökumppaneille. Että autohuolto Roihikselle ehdottomasti, että toivottavasti Niko ja Lasse kuuntelee siellä. Rengas Ylöselle, ostakaa halpoja renkaita sieltä, saaks vähän mainostaa. Eggert Puusep Virossa. Kuunteleeko? Totta kai. Suleville. Kaikille yhteistyökumppaneille iso kiitos Kausesta. Että käykää katsomaan nettisivut, siellä on meidän kaikkien yhteistyökumppanit näkyy sieltä, että linkkiä sieltä. Löytyykö linkkikin sieltä YouTube-sivulta vai Meidän nettisivuilla. Niin. Yes, löytyy. Kaikki sieltä löytyy. YouTube-sivulta löytyy kaikki. Kaikki on YouTubessa nykyään. Kaikki. Joo. Ei muuta kuin mun puolesta kaikki kattelemaan sitten sinne YouTube-sivulle. Kaikki jaksot. Niitä ja oli tilatkaa meidän kanava. Niin, sekin pitää tehdä. Silloin tulee suoraan ilmoitus, kun me tehdään uusi video. Niin ei muuta kirjautumaan sinne. Ja... kymmenisiä videoita tällä hetkellä. No, about jotain, jos pian nyhkäiset jaksetaan, lasketaan mukaan. Joo, about. Joo. About. Nyt me pistetään, pojat halus klamydia, niin eiköhän me soita näille klamydia. Pojat halus klamydia. Puhutaanko me kappaleista? Turkentyöt kiittää ja Limuradion show jatkuu tämän biisin jälkeen. Hei hei.
Limu Radio.